Metsä on kansantaloutemme vankimpia tukia. Puun osuus viennistämme on jopa 90%. Metsä edustaa siis laajojen piirien hyvinvointia. Metsäkauppoja on tehty ja tehdään runsaammin kuin aikaisempina vuosina. Metsän myyjät ja metsätöiden tekijät saavat nyt rahaa ja metsää kaatuu. Mutta kaadettukin puu voi kasvaa. Maatilatalous tarvitsee kipeästi pääomia. Sen tarpeet jakautuvat maa-, metsä- ja kotitalouden kesken, joiden kehittämisestä riippuu hyvinvointi. Metsät tuovat rahaa, ja nämä rahat ovat useinkin myyjän elämisen perusta. Näillä varoilla hän voi tehostaa maatilataloutensa hoitoa. Metsäkauppoja ajateltaessa on kuitenkin otettava huomioon, että hinnoissa voi tapahtua muutoksia hyvinkin nopeasti. Tästä johtuen on metsänomistajan vaikea seurata hintojen kehitystä. Osuuskassat astuvat nyt metsänomistajan palvelukseen, sillä osuuskassat ovat hankkineet toimistoihinsa keskusmetsäseura Tapion laatimia hankinta- ja hakkuusopimuslomakkeita, jotka ovat asiakkaiden käytössä. Koska osuuskassat ovat jatkuvasti yhteydessä metsänhoitoyhdistysten liiton ja metsänhoitolautakunnan kanssa, saa metsänomistaja osuuskassasta tiedot kulloinkin vallitsevista hinnoista. Näiden tietojen nojalla voi metsän myyjä turvallisesti suunnitella myyntinsä. Ammattimiehen neuvo kuuluu. Ei isompia pystymyyntejä, vaan pienempiä hankintakauppoja useammin. Mutta ei siinä kaikki. Metsä antaa enemmän puuta, jos sitä säännöllisesti perataan ja harvennetaan, tyhjennetään ja istutetaan oikein. Metsänhoitotili astuu nyt huolellisen metsänomistajan palvelukseen. Sen avulla hän voi pitää huolta metsästään, ja näin puu kasvaa kaadettunakin osuuskassojen turvaamana.